aloitin salibändin pelaamisen 4-vuotiaana tuolla TPS isäpoikasalibändissä ja sitä kautta mä sitten siirryin TPS kerhotoimintaan mukaan. Sitten mä menin kortteliliigaan, 2 vuotta kortteliliigaa, sitten mä siirryin tuonne Tepsin kerhotoimiin. Sen jälkeen mä muutettiin Liatoon, mä menin pelaamaan SPS Liatoon. Sitten sieltä mä siirryin FPS ja pelannut täällä. Tää on mun toinen kausi täällä. Joukkueen tavoite tietenkin täksi kaudeksi on voittaa eliittisarjaa ja sitä kautta päästä myös noihin SM-playereihin messiin. Ja mun mieluisin pelipaikka on varmaan vasen laitahyökkääjä ihan vaan siksi, koska mä oon raitin bollerin kaveri, niin se on helppo pelata ja se on muutenkin, siellä on kiva pelata. Jos mä en harrastaisi säbää, niin mä luultavasti harrastaisin yleisurheilua tai jalkapalloa. Mun mielestä joukkueen paras laulaja ehdottomasti Lassi Tuominen, koska hän on paras laulaja, voitit menee hyvin kohilleen. Ja Kopi isoin suusvoittaja varmaan Oskar Tarponen, mutta tässä on hauskaa se, että hän on kumminkin aina jokaisessa väärässä. Jos mä saisin päättää, että minkä ominaisuuden mä ottaisin jotain meidän joukkojen pelaajat, niin kyllä se olisi ehdottomasti Olli Pelttarin kädet, koska kyllä ne on niin mahtavat ja niiden kanssa pystyy tekemään oikein mitään vaan.